Mä oon Elmo Kotiranta, Octawoodin markkinointipäällikkö. Me myydään puisia tauluja eniten urheilijoista sekä asiakkaiden tilaustöistä. Nämä puiset taulut on tehty kotimaisesta puusta. Meidän tuotteesta tekee erinomaisia ainutlaatuisen se, että vastaavanlaista tuotetta ei oikeastaan löydy. Sekä meidän tuote herättää aina ihmisissä mielenkiintoa. Me ollaan tehty paljon myyntiä markkinoimalla meidän yritystä, mutta varsinkin me ollaan tehty myyntiä erilaisissa tapahtumissa, kuten Lahden joulutorilla sekä Salppurin kisoissa. Moro! Mun nimi on Miska Jurkkola ja mä olen Octawoodin puheenjohtaja. Meidän tuote ratkaisee sisustamisen ongelman ja kun lähdetään sisustamaan omaa kämppää tai huonetta, niin helpoin tapa aloittaa mun mielestä on taulut. Ja kun meidän taulu ei enää täytä käyttäjän palvelutarkoituksia, niin se voi helposti heittää kierrätyksiä ja sillä on uusia käyttötarkoituksia senkin jälkeen, kun se ei ole taulu. Moro, mun nimi on Noa Sihvonen ja mä toimin Octawoodin talouspäällikkönä. Ollaan mietitty yrityksenä tuottevalikoimamme laajentamista erilaisten huonekalujen, kuten tuolien ja pöytien tuomista meidän markkinoille. Samalla ollaan myös mietitty business to business myyntiä muiden yritysten kanssa.